Kulkehan. Elekke antoa minun häiritään, mutta minä en malta olla kertomata teidänkö. Minulla sitä oli... Ja mukulasta lähtee ollut sellainen serkkupoika, joka oli sitten kerta kaikkisen pulska poika. Vähän on tuommoinen paksukainen niin kuin tökkiottaja. No hän on sellainen vekkuli kulko, että häntä ei häirinä yhtään. Se, hän on lihava, ei ketäkäkin ja ei yhtä häirinä, että on lihava. Niin tuota, en minä sillä, ettäkö teitä, ettäkö työ olisi, että olisi ja niinkö työhän ota menestynä mies, kun on puvut ja salakuttoni ja on kaikki vehkeet, on varmasti ota menestynä, että lihavuus ei ole ollut siinä haittana eikä estänä laasikkaan teitä, mutta hän se vasta osaas ottaa se hyvin, en sillä, ettäkö työ osaas ottaa sitä, että on porukossa kun ootta ja lihava ootta, niin varmaan ootta kuuluu, ootta. Oottapa ootta kuuluu jotakin jonkunmoista vihjausta siihen, että teillä on painolla ropaansa enempää kuin normaalisti. On paljonko työ painatta? Sehän on varmaan, mikä se on se elopaino tällä hetkellä. Ette rupee siinä sanomaan, no hän ei sano sitten ei, mutta kuulkeeko? Tämä minun serkkupoikani hän on kova kalastama, otin tuulassakin monta kertaa ja hän on pitämässä kokkoon keskellä ja sitten yritti pitää perriä siellä ja sieltä iskeä ja minä olin huopaamassa. No eihän siitä venneestä, eihän se tahtona pysyä kahtokkeen kun hän paino silloin jo, kun oltiin 7 vuotta, onko se pahasti, kun mennä pahasti se tuohon keskellä, niin 7-vuotiaanakin hän paino jo 83 kiloa ja minä olin semmonen ruikuna kulta, se on hassun näköistä sitten kun semmonen possu ja semmonen laiha opossu, minne kyllä kaverikö minäkin olin hintenä jo silloin, niin kuitenko se huippukohta oli siinä se, että kun mieläksi huopaan mua sitä ja hän oli atraimen kanssa ja sitten oli tuulastuslampuloppu siellä pelässä ja kokkopalo keskellä. Niin perhana kulkaa, kun se meni sinne peränpäähän, niin sehän on koko paatti pystyy sieltä keulasta mieleen nähi hänen ylitteen sitten ja se tarttui se tuulaslampu minua kurkulta kiinni ja oli hukkua sitten on hien katsoa, että helvetin monen siellä on pohjassa tuo rapu ja iski verran pensiiseen mulle pystyyn. Ei siinä vielä kaikki, mutta... Peeses, Anders. Peeses. Joo. No mutta kyllä hien... Niin jää sanomata vielä siinä, että no hän putosi sitten minun perässä sinne veteen ja vein pohjassa oltiin molemmat ja venekin tulin päin ja sitten se nuotio mikä on siinä, sehän sammutin sitä kekäletä alkoi tulla siihen päälle. No hän sanoi, että hän osso ujakka siellä vein alla puhuna ja se mulle niin... Jää pois seuraavalla asemalla. Tosiaan, muista. Jaakkima oli serkkupojan nimi, no sitten kun minulla selvisi siellä vein pohja, sain tehdä osso uja ollenkaan, niin minä rupesin kaivomaan sieltä tuhtista, kun vene oli vierinpäin, niin kaivomaan pelastusiivi hänelle päätä. Ja... Päättäin sitten ja päätäin pukemaan. No annas olla. Ja sitten. Vaihtamaan vaatteita ja minä saunaan tämän vittun päätä. Eihän mulla on ollut ees tunnetikkuja mukana. No, annahan olla. Siitähän se Joakkima sitten intoutui niin, että ja pelästynä ja se tietenkin kun hukkumaan vaarassa on ja minuuttiin on hukutteen, niin uimakoulupit lähti. Kato siihen aikaan, kun on se 50 tukkukin oltiin, niin kato silloin uimamaisterina on tapa olla joka pojan, että tuota... No mullahan ne näet sen on uimamaisterin paperit jo valmiina plakkarissa ja... Jaakkimalla on sellaiset virkatut uikarit, että kun se meni vetteen, ne venyy ja tyhjys on sitten kun sipulipussit jalassa. Ja eihän siitä sitten tullut tuo taivaallista, kun se vimparin vielä hyppäsi, niin sehän on poikki. Ja luodolle käyn onkin maa, polttuhun maadon mä pujotan ja... Meitähän se väkää.
Siitä Joakki vasta jäi sen verran sanomata vielä, että syypän nämä tuo puhatti tonne, no niin. Nyt tuo sua olla rauhassa, kun me on loppu kuuteena. Joakkima on muuten semmonen kalamies, muuten niin kuin Veikansa on tekemisissä, noita. Hän oli keväällä silakoita pyytämässä, no. Vaattelin, että kuinka monta silakkoa melkeillä koukulla siimasta tuntuu, kun minä laitoin 8 koukkua siihen, no. Hän sanoi, et se on 8. No minä rykäsin 8 kalloa. Meitähän väkeä. Tässäkin ammatissa niin sopii kielillä haastaa, niin kuin kondukteerinkin hommeloissa. Minun on tässä jouduna 4 kieltä opiskelemaan. Suomeen, Savo, Hilja ja Kompo. No meitähän väkeä. Antakaa nyt herra Jumala ihmisen edes ruokarauhaa. Niks näks, minullakin on kotitalouessa. Oli niin hyvä koulutodistus, että minä olisin saanut 10, mutta todistukseen merkattiin vaan 4, koska minä otin 6 markkoina. Niin, olin kitsas mies, että pidin sitä parempana ratkaisuna. Niin, ja opettajallekin sanoi, että meitähän tämä käy, juu.